aloitushypyn voittaa pyrintä pallo Minardin käsiin. Minard pelaa sen Kavenille, kaverta taas Minardille. Pallo Kavenille, Kaveni lähtee siitä pari metriä viivasta kolmoseen ja laittaa heti tylyys. Pelaa Bullockille, Bullock Lehdolle. Lehto lähtee haastaa Stadia ja pelaa kulmaan Kavenille. Kaven vastaan Coleman. Kaven ottaa siitä vaikea kolmosen ja lyö erittäin vaikea kolmosen siitä säkkiin jassa. Pelaa sen Palmille. Palmi takaisin Lehdolle. Lehto lähtee kolmoseen ja Lehto laittaa siitä erittäin kylmän kolmosen sisään. Tilanne 5-14. Vierasjoukkue Pyrinnälle kuin Jumas Teiden. Matias Ojalalle. Ojala lähtee kolmoseen ja Ojala laittaa siitä hyvästä rytmistä kolmosen sisään. Juantero Lehto tulee toiseen päähän. Pallo Tapias Palmilla. Palmi lähtee kolmoseen. Ja Palmi laittaa kolmosen sisään, tuntuu, että... Se näyttää, näkee tota pelaajien kasvoilta, että tänään ei ole mitään hävittävää, että ei muuta kuin rennosti vaan. Tosi kovia heittoja tulee ja hyvällä prosentilla äijät laittaa niitä sisään. Kun Mikko Koivisto tarjoilee Ilmojen tielle pallon ja sekä... Nyt Antero Lehto pallon kanssa, hänet tulee tekemään screen ja Bullock. Antero Lehto lähtee kakkoseen ja Antero Lehto laittaa siitä bouncy edestä vastapallon, kun pääsee nykäsemään. Vilpas tulee jo toiseen päähän. Pallo Brandon Edwardsille, joka lyö jälleen kerran. Pallo on kahdella kädellä paikka puolustuksessa. Kevin Lewis pallon kanssa pelaa sen keskustaan Bullockille. Bullock Kavenille ja siinä Kavenilta erittäin tyylikäs suoritus. Ottaa pallo ilmasta kiinni ja laittaa sen koriin, kun Juvan Staden tulee nopeasti jo toiseen päähän. Pidetty Ricky Minard, Tobias Palmi, Kevin Lewis, Bullock ja Kaveen. Juman Staden siinä pomputtelee oman jalkaansa, mutta pallo Williamsille. Coleman haastaa taas Bullockia ja erittäin hyvin haastaa kiinni. Näin tilanne 26-32. Joonas Kaveen pallon kanssa pelaa Kevin Lewisille. Erittäin hyvä takaavi ja Lewis nostaa siitä kaksi pistettä. Kakkonen ohi, levypallo Williamsille. Nyt on Stadenille taas täysin höyry päällä. Löytää Koivisto kolmosessa ja Koivisto laittaa kolmosen sisään ja Ojala pelaa sen Stadenin käsiin ja Staden tuo rauhassa vilppaan hyökkäyksen hyökkäyspäähän. Nyt pallo Desmond Williamsille, pelaa se Koivistolle, Koivisto lähtee rytmistä kolmoseen ja Mikko Koivisto laittaa siitä. Nyt pallo pelataan Comanille, Korinalle, joka antaa erittäin hienon syötön siitä Joonasta. Heinonen Palmelle, Palmilehdolle, Lehto Lewisille, Lewis kulmasta lähtee haastamaan ja tekeekin siinä kakkosen ja bounce lähtee kolmoseen, se ohi, levypallo taistelee peliin Brandon Edwards. Coleman lähtee haastamaan Petri Heinosta ja hienosti haastaakin ja nostaa siitä, kun 10 sekuntia vielä toista jaksoa jäljellä. Tobias Palmi pallon kanssa pelaa se Kavenille, Kaven lähtee koria kohti, nostaa kakkosen ja häntä rikkoo siinä Matias Ojala. Ottaa siitä kakkosen, mutta hänet torjuu tylysti Joonas Kaven. Pyrintä tulee toisen päähän, Kelvin Lewis kulmassa vapaana. Ottaa kolmosen ja laittaa siitä toisen puolikkaan ensimmäistä pistettä hyvää Pyrinnälle. Chubas teiden pallon kanssa pelaa Ojalalle, Ojala Järvelle. Järvi lähtee korille ja painaa siitä kahdella kädellä erittäin tyylikkään donkia. Korille rullausta ja ennen kaikkea niin hyvä screenin pelaa. Kun Minard laittaa kolmosen sisään ja ne on sitä käy tippaamassa Lewis, se kuitenkin myöskin ohi levypallo Okkojärvelle, joka tulee tyhjään kaareen ja ampuu siitä Lehdolle ja Lehto Lewisille. Lewis kuomaan Minardille, Minard keskustaa Bullockille ja Bullock siinä paljon pienempää pallo Bouncelle. 3.30, kolmatta jaksoa pelaamatta. Tilanne siis 60-62. Bounce lähtee kolmoseen ja Bounce laittaa tutulta jalosia. 2.25, kolmatta jaksoa pelaamatta. Minard lähtee koria kohti ja nostaa siitä kakkosen. Mikko Koivisto. 63-64, kun Mikko Koivisto toiseen päähän ja... Se näytti siltä, että Koivisto vetää melkein dongia. Staden lähtee haastamaan Minardia. Pelaa sen Koivistolle. Koivisto lähtee kolmoseen ja Koivisto laittaa siitä. Täytyy mennä vaan lähemmäs. Antero Lehto pallon kanssa lähtee hyökkäämään koria kohti. Ottaa siitä kakkosen ja laittaa kakkosen sisään ja tilanteen tasoihin 70-30.
täällä neljättä jaksoa pelaamatta. Juvan Steiden pallon kanssa lähtee rimalle. Nostaa kakkosen ja häntä rikkoo siinä Kelvin Luu. Suoraan haastamaan, pelaa Koivistolle kulmaan. Koivisto kolmonen, se menee ohi. Levypallo Bouncelle. Bounce! Ottaa siitä erittäin kovaa hyökkäys. Levypallon nostaa kakkosen ja häntä samalla. Ja pyrintö hyökkää Antero Lehto pallon kanssa, pelaa sen Minardille. Minard lähtee haastamaan Bouncea. Minard laittaa siitä kylmän viileästi kakkosen toisessa päässä sisään. Väliin nyt pyrintö jo toisessa päässä ja Lehto pelaa Heinoselle. Heinonen takaisin Lehdolle. Lehto rullaavalle Heinoselle. Heinonen kääntyy siitä Colemanin edestä. Vilppaa hyväksi. Juvan Steiden näyttää kaverille, että mitä pelataan. Pelaa pallon Bouncelle. Mikko Koivisto pääsee siinä rytmistä ja laittaa kovan kovan kolmosen. Petri Heinonen. Minard tulee kovaa toiseen päähän. Pelaa Antero Lehdolle. Lehto Heinoselle. Heinonen takaisin Lehtolle. Lehto lähtee kakkoseen. Ja Lehto laittaa kakkoseen sisään. Steiden Colemanille. Coleman Koivistolle. Koivisto kulmaa Järvelle. Järvi lähtee kolmoseen ja taitaa olla niitti tähän sarjaan tuossa, kun minuutti 8 sekuntia on jäljellä. Eroa 10 pistettä Steidenille. 20 sekuntia peliaikaa. Vilppailla 10 sekuntia hyökkäysaikaa. Nyt sitä on enää 5. Steiden lähtee korille ja siinä tulee tämä ottelusarja. Ja näin Juvan Steiden taputtelee, pomputtelee pelin loppuun. Ja se on totta, Vilpas.